Tuossa ajattelin sanoa ennen kuin aloitetaan, että on hyvä niin kuin mieltää itsensä tavallaan niin kuin semmoisessa isossa kuvassa aina välillä, että mitä sä täällä oikein teet. Eli miksi niin kuin opiskella näitä asioita ja tutkistella monelta eri näkökulmalta, niin sehän on sen takia, että kun me tullaan tähän maailmaan, niin joillakin on etuoikeus niin kuin syntyä kristilliseen perheeseen ja ikään kuin siitä ilmapiiristä jo niin kuin oppia ja niistä asioista, mitä omat vanhemmat puhuu ja näin. Mutta heillekin ja meille kaikille niin tämä koko elämä ei riitä siihen, että me opiskellaan ja yritetään oppia niin kuin ymmärtämään, näkemään ja elämään niin kuin elämä sellaisena kuin Jumala sen meille niin kuin ilmoittaa, että se on. Sitten mulla voi olla niin kuin kaveripiiristä tai mulla voi olla kotoa tai mulla voi olla ihan omasta päästä jotain ajatusta jostakin asiasta, mutta se ei välttämättä se asia niin kuin ole oikeasti niin kuin niin, vaan se asia voi olla toisin ja mun pitää niin kuin vähitellen oppia, että miksi se niin kuin on niin, että mun kannattaa nähdä tämä asia niin kuin toisella tavalla. Ja tämä on niin kuin sitä kristillisen maailmankatsomuksen ja kristillisen elämän niin kuin oppimista, joka kestää koko elämän ihan loppuun asti. Et mä voin ihan loppusuoralla oppia ja siinä tulee välillä tehtyä virhepäätelmiä ja mennytyä vähän väärään suuntaan. Sitten täytyy taas palata vähän ja korjata niin kuin itseään, mutta me olemme täällä elämässä niin kuin oppimassa ja Paavalihan ilmaisee tämän asian korintolaiskirjeessä esimerkiksi niin, että hän sanoo, että otamme kaikki ajatukset kuuliaiseksi Kristukselle. Että kaikki, niin kuin mitä mä ajattelen itsestäni ja rahasta ja elämästä ja avioliitosta ja uskosta ja raamatusta ja ihan mistä vaan, että se olisi niin kuin linjassa sen kanssa, miten se todellisuus oikeasti niin kuin on. Miten se niin kuin oikeasti on ja miten se on niin kuin hyvä minulle ihmisenä ja kristittynä. Et meidän lähtökohtahan on se, että Jumala on hyvä ja rakastava Jumala ja hän kun käskee vaikka jotakin, niin se on niin kuin meidän parhaaksi. Ja tässä on semmoinen syvä ristiriita ympäröivän maailman kanssa, koska moni ajattelee, että usko on vaan semmoinen rajoittava tekijä ja se on vaan semmoinen, niin kuin, usko, että on itse sitonut itsensä johonkin 2000 vuotta vanhaan kirjaan ja ne, on niin kuin, ne kaventaa niin kuin elämää. Mutta sitten oikeasti, niin kun katsotaan pitkällä tähtäimellä, niin kysymys onkin just siitä, että onko se näin vai onko se niin kuin Jumala sanoo se asia ja niin kuin hänen niin kuin näkökulmastaan. Mä olen itse siinä aktiivinen ja tekijä, sinä olet ihmisenä, mutta se Jumalan armoa on se, että hän niin kuin antaa niin kuin kasvaa ja oppia niin kuin tuntemaan maailmaa. Ja toi kohta, mitä mä lainasin, niin Paavali siinä yhteydessä sanoi, että kun te olette täydellisesti kuuliaisiksi tulleet. Eli jos niin kun ei halua totella sitä, mitä Jumala sanoo, niin sitten vaan lyö päätään seinään ja sitten niin kun joko oppii ja tulee takaisin tai ei opi ja jää sille matkallensa. Mut niin kun, tää on niin kun koko elämän kestävä projekti. Ja kun viime aikoina on puhuttu esimerkiksi niin kuin huumeista ja sitten tulee se kysymys, että miten kristitty suhtautuu, niin kristitty torjuu huumeet ja juopumisen juuri sen takia, että ne vääristää todellisuuden. Et voidaan puhua niin kuin heittää tuommoista, että ne laajentaa tajuntaa ja höpö höpö,
Ne niin kuin vain vääristää sun niin kuin todellisuuden. Ja kristitty haluaa elää kaikissa tilanteissa 24-7 niin kuin maksimaalisesti, intensiivisesti tätä elämää, mitä mä tässä nyt elän. Oikeasti silmät auki, korvat auki ja jos Jumala sallii, niin pää toimivana. Ja mä haluan niin kuin oppia siitä todellisuudesta, mä haluan niin kuin nähdä, miten se oikeasti on. Ja sen takia mä en kristittynä bailaa. Siis sen takia mä en niin kuin juo itseni juovuksiin ja paina menemään tuolla, koska mä haluan elää tätä elämää täysillä. Mä en halua niin kuin hypätä johonkin niin kuin tekotodellisuuteen, joka ei ole totta, ikään kuin sulkee maailman pois, koska se on niin raskas ja ällöttävä, että mä haluan vaan nyt elää tätä, tässä ottaa kaiken niin kuin irti. Vaan mä haluan elää tässä elämässä, tässä ja nyt, todellisesti, niin kuin Jumalan tahdossa ja Jumalan hyvyydessä ja siinä, mitä hän on niin kuin suunnitellut. Että tämä on se syy, miksi sä niin kuin oot tää opiskelemassa ja tämä on nyt niin kuin erikoinen mahdollisuus, että sä täällä nämä kuukaudet pääset syventymään Raamattuun ja kuuntelemaan. Saat niin kuin lisää ainesta rakentaa itsellesi se oma näkemyksesi siitä maailmasta ja ole avoin sille, että sä korjaat jotain näkemystä, mikä sulla on ollut väärää. Ole avoin myös pitämään kiinni siitä, mitä sä uskot, jos sä huomaat, että sua haastetaan pois niin kuin siitä ja sä itse niin kuin oot vakuuttunut, että se on totta. Tätä sanotaan myös niin kuin vakaumukseksi. Ja vakaumus poikkeaa uskomuksesta siinä, että mä olen niin kuin vakuuttunut siitä. Mulla on perusteet itselläni siitä. Miksi mä en kata juhlaateria vessanpöntön kannelle? No sen takia, että mä oon vakuuttunut siitä, että on olemassa semmoinen asia kuin hygienia. Mä oon vakuuttunut siitä, että mun ei kannata niin kuin siellä syödä. Se on niin kuin ällöttävää, mutta se ei ole ällöttävää. Niin kuin, miksi olisi, niin kuin, se ole niin kuin sen takia, että se on muovia tai jotakin tämmöistä, vaan siinä on mulla niin kuin perusteet sille, miksi mä en syö siellä. No se johtuu siitä, että mä tiedän jotakin ja mä niin kuin, ja samaten miksi mä olen yksiavioinen? Siksi, että mä oon vakuuttunut siitä, että Jumalan hyvyydessä kahden ihmisen niin kuin liittäminen toisiinsa eliniäksi ja se kaikki, mitä se vaatii myöskin tämmöistä itsekuria ja kieltäytymystä ja toisen huomioimista, niin se on mulle parhaaksi. Se on paljon parempi kuin, että mä eläisin vaikka moniavioisuudessa, jota nyt tarjoillaan Ruotsin kirkkoon. Moniavioisuutta. Kato mun seuraava pääkirjoitus. Niin mä kirjoitan just siitä. Ne tarjoaa moniavioisuutta. Ne sanoo, että kun on niin paljon avioeroja, niin voisi olla hyvä, että me otettaisiin kolmas henkilö siihen. Ja kenties sitten neljäs ja viides. Et se voi pelastaa, että mä ettei tule. Kirkkoherra ja pappi ja teologi, kaikki ajaa tätä täysillä. Suuren Malmön seurakunnan Ruotsin kirkon kirkkoherra ja hänen saman seurakunnan pappi ajaa avoimesti sitä. Ja mä en edes kehtaa sanoa, mä en edes voi sanoa teille, millä ne perustelee sen muun muassa. Ne perustelee sen muun muassa luomisella, mutta ne perustelee myös sellaisella, joka mun mielestä on Jumalan pilkkaa. Ja mä en niin kuin voi sitä, halua sitä toistaa. Mutta siis tää on, miksi mä uskon ihan toisin? Sen takia, että mä oon vakuuttunut sydämeni ja pääni avulla, että se ei ole noin. Se ei mene noin elämässä. On syy, miksi kaikki suuri rakkauskirjallisuus historiassa on monogaamista, niin kuin yksiavioista. Siinä on aina se valtava, niin kuin joku aina kiusaa jotenkin pois siitä ja sitten on aina niin kuin kaksi. Ei meillä ole suurta rakkauskirjallisuutta niin kuin traditiossa, jossa on moniavioisuutta. Ei sitä ole, koska se on. Mä ihan just lopetan ja menen tähän aiheeseen, mutta me ollaan valtavassa taistelussa, jossa koko ajan niin kuin meille syötetään pajunköyttä ja me syödään sitä täysillä.
Ja se koskee ihan kaikkea. Se koskee muun muassa kieltä. Katsokaa tuon Santeri Marjokorven haastattelu lähiviikkoina jossain vaiheessa Cafe Raamatussa. Mä haastattelin sitä kielen, niin kuin, miten me manipuloidaan kielellä. Me ei sanota, että kaverille tuli hirveä himo toiseen naiseen ja sitten se teki huorin. Vaan me sanotaan, että meidän rakkautemme loppui ja minulle avautui uusi rakkaus. Ymmärrätkö sä? Kieli on manipulatiivista. Se, joka määrittelee kielen, se määrittelee meidän todellisuuden. Että miten me niinku ajatellaan. Kukaan ei puhu enää luopumisesta, vaan kaikki on tehnyt matkan. Kaikki kertoo, että mä oon tehnyt viime aikoina sellaisen matkan. Kukaan ei sano, että mä oon viime aikoina luopunut kristillisestä uskosta. Ja niin edespäin. Me niinku kielellä ohjataan tätä hommaa. Eli ota tämä aika, ota joka päivä, ota joka tunti niin kuin Jumalan lahjana ja opiskele tätä. Ja kun menet täältä eteenpäin, niin jatka. Jatka elämäsi loppuun asti. Opi lisää. Kulje elämän läpi silmät ja korvat auki ja Raamattu auki.